Tervetuloa Leffatykki podcastiin. Elokuvan 21 tapaa pilata avioliitto ohjaaja ja käsikirjoittaja Johanna Vuoksenmaa ja päähenkilö Sannaa näyttelevä Armi Toivonen. Mistä löytyi tämä lähtökohta? Eli tutkija tutkimassa väitöskirjansa tapoja, jolla ihmiset pilaa avioliittonsa. No silleen se löytyi varmaan aika läheltä, että nämä avioliittoja pilaavat ihmiset löytyy ihan ympäriltä, kun katsoo, tai ehkä peiliinkin katsomalla. Ja sitten tutkija löytyi tietysti ihan käsikirjoittajan sisältä, kun tätä asiaa alkoi miettiä. Mutta sitten toki niitä sekä aihetta että henkilöä lähdettiin sitten jalostamaan uskottavammaksi ja kokonaisemmaksi ja jonkun oman tarinansa kantavaksi. Mutta lähtökohdat löytyi hyvin läheltä. Oliko sillä mitään merkitystä, että oliko mielessä sitten jo, että Armi näyttelisi tämän roolin vai muotoutuiko se mitenkä? No mulla on sellainen niin kuin tapa, että kun mä, tai siis tapa, tai semmoinen asia tapahtuu, että kun mä kirjoitan, niin joskus kun joku henkilö, niin kuin, kun se alkaa saada muotoa, niin se alkaa itse saattaa kaapata jonkun näyttelijän kasvot itselleen, niin tässä kävi silleen, että kun mä aloin kirjoittaa tuota Sannaa, niin se alkoi tarjota, kun mä kirjoitin, niin sieltä Armin naama alkoi tarjoutua, mutta se oli tietenkin, Armi on ollut mulla silleen varastossa jo mielessä pitkään, on pari kertaa pyytänytkin jo vuosien saatossa johonkin rooleihin, mutta kerran se oli Italiassa ja sitten oli jotain aikatauluongelmia ja muita, mutta että mä muistan, kun toi oli ekalla vuosikurssilla teatterikorkeakoulussa, ne teki joku tai Veijo Meren näytelmää. Ja sit mä katoin, en tiennyt edes nimeä, mutta katoin, että tuolla Mimmillä on ihan poikkeuksellisen hieno tämmönen komediallinen rytmi itsessään. Ja sitten ryhmäteatterin päällystakissa kiinnitin huomiota samaan asiaan. Ja sit vaan on odottanut, että tulisi semmoinen henkilö, johon sen saisi laittaa. Ja sieltä se sitten naamansa toi Sannalle. Mites elokuvassa on mukana myös muita Putous TV-sarjasta tuttuja kasvoja, Aku Hirviniemi, Riku Nieminen. Onko elokuvalla mitään muuta yhteistä Putouksen kanssa, improvisointi tai jotain tämmöistä? Ei, tämä oli kyllä ihan siis tiukasti käsikirjoitettu, niin kuin hyvinkin käsikirjoitettu juttu, mutta totta kai niin kuin hyvät näyttelijät aina niin kuin sitä toimintaa tarjoavat. Mutta semmoinen yhtäläisyys tietysti on, että Putoukseen näyttelijöiksi valikoituu sellaisia näyttelijöitä, jotka on improvisaatiokykyisiä, ja improvisaatiokykyiset näyttelijät usein ovat hyvin läsnä olevia ja kuuntelevat hyvin toista näyttelijää ja reagoivat niin kuin todesti kameran edessä, josta johtuu, että hirveän hyvät näyttelijät nyt usein päätyy sinne Putoukseen. Et esimerkiksi toi Essi Hellen, joka tähän löytyy ihan muuta kautta, niin sillä hänellä on musta myös sellaisia ominaisuuksia. Mä väitän, että Essi pärjäisi Putouksessa tosi hyvin, jos sitä siihen pyydettäisiin, että hyvältä elokuvanäyttelijältä etenkin, kun tehdään komediaa, vaaditaan aika lailla samoja ominaisuuksia kuin taitavalta Putous-näyttelijä. Joo, eikä Putous-formaatti ole siis niin kuin omista improvisaatiota, että improvisaatio on nyt niin kuin kuitenkin näyttelijän, ainakin meillä teatterikorkeakoulussa siis erittäin, meillä oli isona osana improvisaatiota niin kuin siinä opetuksessa tai koulutuksessa, niin ei me kauheasti nyt kyllä improttu, että silloin kun teksti on hyvä, joka niin kuin jo itsessään niin kuin käsikirjoitus antaa jo niin kuin kaiken, niin siinä ei paljon tarvii improta, että jos jotain pientä impro tulee, se kohta osatte olla sellainen, että tulikin yhtäkkiä tehtyä jotain jossain otossa, joka sitten päätyi, mutta siinäpä se niin kuin lähinnä se improvisaatio. Niin, että se on se läsnäolo, minkä ne antaa, ja se, että hengittää oikeasti siinä tarinassa, mikä on kirjoitettu. No, tämä Sannan rooli on ensimmäinen iso elokuvaroolisi. Tarkoittiko se käytännössä mitään muuta kuin enemmän vuorosanoja? No, pääroolit ylipäätään teatterissa, että leffassa on siinä erilaisia, että kun tehdään sivurooleista, teet voimakkaamman karaktäärin,
Ja päärooli on sitten, että se perustuu siihen, että pitää ohjaajan kanssa varmistaa, että se pysyy alusta loppuun loogisena. Että kun sulla on enemmän kohtauksia, niin myös se, että se pysyisi sen roolihenkilön logiikka. Ja jos se ei niin kuin kuvata kronologisessa järjestyksessä, niin sitten se on niin kuin ohjaaja pitää huolen siitä, että näyttelijä niin kuin pysyisi logiikassa, koska te ei välttämättä itse tajua, että miten näin. Siinä syntyy se haasteellisuus, että paitsi reploja, niin enemmän kuvauspäiviä, mutta pitää siis se mielessä, että tekee niin kuin, tai mulla ainakin sitä, että se olisi tunnistettava elävä henkilö, että kun sen näkee teatterin lavalla tai valkokankaalla, niin katsoja pystyisi näkemään sen menneisyyden ja kaikkia muitakin tapahtumia sen henkilön elämästä. Filmografiassa on myös lasten elokuvia. Sinulla tämä Onni von Sopanen esimerkiksi, että kumpi nyt sitten on kiitollisempi lajityyppi, tällainen komedia vai lasten elokuva vai onko ehkä joku muu vielä mielessä? No en mä, siis mun on hirveän vaikea erotella esimerkiksi niin kuin Onni von Sopanen, niin se on komediallinen draama niin kuin tämäkin, että se on jotenkin, se on valikoitunut niin kuin mun lajityypiksi sen takia, että se on ehkä semmoinen tapa, millä mä katson maailmaa ja lajityyppi, josta mä itse niin kuin katsojana tykkään ja sävy, jolla mä niin kuin mielestäni parhaiten kerron tarinoita, mutta se, että mikä se kohderyhmä on, niin niin kuin, että mä en itse en ajattele Onni von Sopasta niin kuin lasten elokuvana, tai enkä ajattele niin kuin nyt, että ne on niin kuin semmoista selkeät jatkumoa, että kun saa hyvän, että se oli Hartikaisen Johannan käsissä, kun mä sain semmoisen käsikirjoituksen käsiin, josta mä tykkään ja jossa mä niin kuin tunnistan asioita, niin sitä on kiva lähteä tekemään. Toki voin kuvitella tekevän jotain muutakin kuin komediaa, mutta että kyllä se nyt ehkä siis se kaikkein luonnollisin, ikään kuin se on mun äidin, komedia on mun äidinkieli, että se on se helpoin, mutta voitte joskus kokeilla puhua ruotsiakin. Tämän leffa Facebook-sivulla ja varmasti muuallakin esimerkiksi tämän kiertueen aikana teillä on kerrottu avioliittoja pilanneista asioista. Vaikka mitään tästä yleispätevää tapaa liiton pelastamiseen ei varmaan ole, niin mitä pelastuskonsteja teille tulee mieleen? No, mun mielestä siis hirveän pitkälle elämässä ja parisuhteessa pääsee niin kuin kuuntelemalla. Et jos sä kuuntelet, niin silloin on mahdollista, että sä tajuat. Ja sit on mahdollista, että sä tuut kuulluksi. Ja sitten kun informaatiota tunnetiloista kulkee ihmisten välillä, niin ymmärtämys ja armeliaisuus lisääntyy ja sitten ollaankin jo aika turvallisilla vesillä. Mielestäni ainakin mulla ei ole avioliitosta kokemusta, mutta parisuhteesta niin että jos myös silleen, että jos puhutaan pelastamisesta, että sitten myös senkin tajuaminen, että kannattaako pelastaa. Niin kuin, että mitä jos vaan niin kuin sitten ehkä pelastaa itsensä. Pelastaa avioliitto tai liitto vai itsensä. Kiitoksia. Kiitos. Kiitti. Anteeksi häiriö. Nyt toivon kiinni kaikkia tonne olkkariin istumaan. Miksi sä oot ton tänne kutsunut? En ole kutsunut ketään, vasta tuli väkisin, kun toi yksi ei hoida itse omia asioita. Joo, niin mennään. Mä en tykkää oikeesti yhtään tällaisesta riitelystä. Kukaan ei lähde yhtään mihinkään. Tää juttu selvitetään nyt. Voi mennä sinne. Kuka toi nainen on? Kauhean iso. Jouni, laita se maahan. Voisit sä seistä omilla jaloillasi, kun mua sattuu selkään? En voi, kun mun jalat ei kanna.